Sitten mennään vielä kuusi ja puoli minuuttia Ivan Puopoloa. Mä ajattelin, että pitkästä aikaa tykitän taas. <coughs> Anteeksi, pikku flunssassa ollut, mutta joo siis flunssa ja remonttia kaikkea sikana hirveästi, mutta nyt vihdoin. <coughs> ei, ei, oh no. Jos Puopolo on tehnyt tämän video ihan täydessä aivosumussa. <coughs> mä en voi sietää kaksoistandardeja. Mä, mä, mä sietää siis... Veikatkaa, kuinka monta näistä kaksoistandardeista on perusteltuja. Väärässä olemista, tyhmyyttä, Monenlaisia asioita, muuten kaksoistandardeja, koska kaksoistandardit on osoitus ihmisen epärehellisyydestä, vilpillisyydestä. Siitä, että hän on valmis noudattamaan eri standardeja eri tilanteissa, jos se vain on hänen omien intressiensä mukaista. Niin uskoo puuapologin. Jos mä kysyisin puopololta, että onko oikein puolustaa itteensä hätävarjeluna? Se on by the way väkivallan harjoittamista toiseen ihmiseen, jos sä suojelet itteensä väkivallalta. Onko puopolo silleen, että jaha, sanot, että vastustat väkivaltaa, mutta puolustat itseäsi hengenvaarassa? Vois käydä muutaman läpi. Ihmisissähän ei ole rotuja, eikö niin? Rotuoppi oli ja meni. Oh no, mua pelottaa jatkaa. Eugeniikkaa kukaan ei sitä kannata. Ihmisissä jaha. ei ole rotuja. Ihmislaji on yksi ja sama. Meillä ei ole rotuja, mutta ihmisissä on alkuperäiskansoja. Siis ajatteleeko Puopolo sillä tavalla, että jokainen kansa maan päällä on eri rotunsa? Kiinnostaisi tietää, tuo ilme on kyllä hyvä. Alkuperäiskansan jäseneksi pääsee, kun noudattaa oikea sukulinjaa ja geeniperimää mitä? Mistä alkuperäiskansasta me nyt oikein puhutaan? Arjalaisesta alkuperäiskansasta. Siinä varmaan toi pätee. Hyperborean arjalaiset. Sinne pääsee kyllä noilla perusteilla. Puhu saamelaisista nyt varmaan mä veikkaisin jo. Puhunut ehkä 30 sekuntia ollut jokaisella sekunnilla väärässä. Meillä ei ole siis rotuja. Ei, niitä meillä ei ole. Ihmisessä on mitään rotua, mitä katsoa mistään. Oh no, tää tulee oikeasti olemaan aivos, mutta tää video varmaan poistetaan tän aikana, kun me katsotaan tätä. Geniperimestä tai mistä, että et tuo kuuluu tuohon ja tuo, tuo. Ei, ei, ole. <laughs> Onko se ihan, se on ihan alkuperäisrotu ja juurikin näin. Eri asia. Itse asiassa literally eri asia. <laughs> Oh no, varmaan meinaa enemmän, että onko elänyt siinä kulttuurissa vai, että jos adoptoitu saamelaisen elämäntapaa pienen lapsena, ei olisi silleen, että sori, ei ole oikein verta. Niin siis jep. ei siinä ole kyse mistään geneettisistä sukulinjoista, joita katsotaan vitun tarkkaan, jos puhutaan saamelaisuudesta. Mutta se oli eka kohta, okei, okay, eli suoraan metsään. Miten voi olla, että Lokki J ei ole Jesperi, mutta molemmat striimaa? Niin ei ole samoja, juu, juu, mutta striimata voi molemmat. Hmm. Onko kukaan chatissa nähnyt Jesperin ja Lokki ja samassa huoneessa? Ei vittu, toi on huono, kun varmasti on, koska Jesperi on ollut mun striimissäkin. <laughs> Sitten muistattehan tämän absoluuttisen vaatimuksen. No. Ihonväri, sukupuoli, etnisyys, uskonnollinen vakaumus. Veikataan jo nyt positiivinen syrjintä, tuleeko olemaan juttuna. Poliittiset mielipiteet ja niin edelleen eivät saa vaikuttaa rekrytoinnissa. Ne ei kerta kaikkiaan saa olla rekrytoinnin perusta. Me valitaan ihmisiä niiden osaamisen ja merittien perusteella, ei ihonvärin ja sen perusteella, mitä kieltä ne puhuu. Tai mitä sukupuolta on? No yskät on kyllä brutaaleja tähän. Paitsi, jos sitten on semmoinen tilanne, että meillä on Helsingin kaupungille kaksi pätevyydeltään samanarvoista hakijaa, <coughs> siinä tilanteessa... <köhön> <köhön> On kyllä paha. Yhdenvertaisuusperiaatteen noudattaminen vaatii ottamaan huomioon erityisryhmien tilanteja edistämään laaja sen tosiasiallisen tasa-arvon toteutumista. Kaupungin käytäntönä on, että kahdesta kelpoisuudeltaan ja sopivuudeltaan samanarvoisesta hakijasta haettavana olevaan tehtävään valitaan aliedustettuun ryhmään kuuluva hakija. Kyllä, positiivinen erityiskohtelu. Siinä tilanteessa täytyy suosia aliedustettuun ryhmään kuuluvaa. Siis ilveri ei saa vaikuttaa, se ei saa vaikuttaa, mutta että tässä... Tiedätkö sä Puopolo, minkä takia meillä on positiivista syrjintää, positiivista erityiskohtelua? Se on nimenomaan sen takia, että joo, ihon väri ei saisi vaikuttaa, mutta se vaikuttaa selkeästi palkkauskäytännöissä. Virtanen pääsee työhaastatteluun huomattavasti paremmin kuin Muhammed. Tämän takia meillä on positiivista erityiskohtelua, koska meillä on rasistisia pohjarakenteita, jotka eväävät vähemmistöön kuuluvilta ihmisiltä paikkoja. Ja tämä positiivinen erityiskohtelu on tämmöinen Jeesusteippi-ratkaisu tähän ongelmaan. Se ei korjaa sitä ongelmaa, mutta se vähän tasaa niitä tilanteita. Mutta tuoko Puopolo tätä missään vaiheessa esille? Peikatkaapa. Kun on kaksi samanarvostajaa, niin silloin ei tavallaan vaikuta. siis ne vaikuttaa tietysti, mutta kun siinä on eri juttu tavallaan se on eri tilanne kuin se, jos se on jossain, tuossa. Niin se, on, se, on, vaan eri asia. Ei, sitä ei sanota, että se on vaan eri asia. Sitä perustellaan tavalla, jonka mä just sanoin sulle, Iivan. Mä niin haluaisin, että Iivan olisi tässä muuka, mukana kuuntelussa, koska mä haluaisin tietää, mitä se vastaa siihen asiaan. Mennäänkö me vaan seuraavaan? Se ei varmaan missään vaiheessa ota kantaa siihen, että minkä takia positiivinen erityiskohtelu on edes päällä. Sitten, tiedättekö mitä demokratia on? Se on sitä, että jokainen meistä saa ajaa niitä yhteiskunnallisia päämääriä, joita itse haluaa. Saa yrittää vakuuttaa muut siitä, että hei, Mun ajatukset yhteiskunnasta on parhaita. Kannattakaa minua. Mm. Tätähän on demokratia. Ihmiset saa ajaa. Om Edustuksellinen demokratia, joo, mutta vielä ollaan ihan maalissa. Omien yhteiskunnallisia päämääriä ja kaikille pitää antaa siihen mahdollisuus. Ketään ei saa estää. Paitsi Donald Trump pitää pysäyttää jos Donald Trump on tehnyt rikoksia ja hänet asetetaan syytteeseen näistä asioista, niin onko se Donald, sitä, että Donald Trump ei saisi puhua? Siellähän se blastaa menemään kuule ihan täysillä tällä hetkellä Truth Socialissa. Sillä on miljoonia seuraajia siellä ihan varmasti. Se, että se ei saa olla Twitterissä, se ei ole mitenkään juridista, että joku ennakkosensuuri estäisi Trumpia puhumasta, vaan Twitter omien käyttöehtosopimustensa mukaisesti bännäsi Trumpin sen vuoksi, että Trump levitti aktiivisesti disinformaatiota siitä, että vaalit olivat varastettu, vaikka minkäänlaista todistusaineistoa tästä ei ollut. Pitäisikö Trumpin vaan saada levittää tätä paskaansa ilman minkäänlaisia seuraamuksia? Eikö sä pidä kapitalismista? Eikö sun mielestä Twitterillä ole kapitalistisena yrityksenä oikeus valita asiakkaansa? Eikö se ollut palauttanut sitä? Elon sanoi, että se olisi valmis palauttamaan, mutta Trump on puhunut, että se ei halua tulla takaisin. Muistaakseni se tilanne meni jotenkin niin. Sitä se, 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 se on se. Se, se, täytyy vajentaa. Donald Trump. Kaikki muut saa. Et siis demokratia on sitä, että kaikki muut saa paitsi Donald Trump ei saa. Donald Trumpilla on oikeus ajaa omia asioitaan, mikäli ne ei tietenkään ole jotain suoraa kiihottamista kansaryhmää vastaan tai viharikoksiin kehottamista tai muuta vastaavaa. Tai se, että jos se tosiaan ei levittäisi disinformaatiota niin paljon sillä alustalla, joka on sanonut, että täällä ei disinformaatiota levitetä. Mutta ei siinä mitään. murhaa ei saa estää, koska se on epädemokraattista. Tää kans... niin ja siis se, että on vaikka demokraattisia järjestelmiä meidän yhteiskunnassa. Se pitää vain sallia. Siihen päättyy kyllä suvaitseva Suvaitsevaisuus, kun joku vähän sanoo, että naiset ei saisi äänestää, niin mm, on kyllä aika epädemokraattista tuo teidän meininki, tekopyhää. Se on eri asia. Se on eri asia, mutta muuten siis se on demokratia. Tuo oli eri asia. Se vielä hymyilee tolleen, että mä ounaan koko maailmaa tällä hetkellä. Ah, mm, niin, niin, se on niin ylpeä, jep. No sitten, sananvapaus. Tiedätkö sananvapaus on? Sehän on sitä, että kaikki ihmiset saa puhua. Minkä se ottaa esimerkiksi sananvapaudesta? Mä veikkaan, että se voisi olla joku päiviräsäinen tai joku vastaava. No oikeus puhua, mitä sä haluat. Sehän on sananvapautta. Pait, paitsi tietysti siis, äh, niin kuin se, siis semmosessa asiassa, missä sun jutut on semmosia, mitä ei voi sietää, niin semmosessa ei saa, ei tietenkään. Entäs mä lähettäisin suoraan tästä tekemään sellaista, että mä aktiivisesti väittäisin, että joo, että Ivan Puopolo on pedofiili ja hänellä on tällä hetkellä tuolla verhojen takana valtava määrä tota lapsia vangittuna. Ja mä lähtisin levittämään aktiivisesti tällaista asiaa kaikissa sosiaalisissa medioissa ja sanon, että hei kaikki pistäkää tätä informaatiota eteenpäin. Mitä mieltä Ivan Puopolo olisi tästä? Tulisiko mulla olla oikeus tehdä näin? Onko Ivan Puopolo niin sananvapaus absoluutisti tämän asian suhteen? Kaikki mahdollinen, että vaikka se olisi kunnian loukkausta, niin sitten se on sananvapauden rajoittamista jossa estät kunnianloukkauksen. Se, että niin kuin, ihmiset, joilla on jonkin asteesta vipuvartta vaikka yleisönsä pohjalta ja muuta vastaavaa tulisi, että nyt kiusatkaa tätä transihmistä vaikka Twitterissä niin kauan, että se tekee itsemurhan tai muuta vastaavaa. Onko tämä niinku semmoinen hinta, jonka hän on valmis maksamaan sitten siitä, että ihan kaikkea saa sanoa? Mä uskon, että jokainen ihminen, joka puolustaa sananvapautta, kuten minä itse esimerkiksi, mä oon sananvapauden ystävä, mutta mä silti ajattelen, että sananvapaudessa on tiettyjä rajoja, joita ei tule ylittää. Ja yhdet asiat näistä on esimerkiksi jotkut antisemitistiset salaliittoteoriat, Ryhmää vastaan kiihottamiset, kunnianloukkaukset. Sanotaan näin, että kaikki ihmiset, jotka ajattelee asioita niin kuin muutamaa sekuntia pidempään, eikä fanaattisia sananvapauskäsityksensä suhteen ymmärtää, että sananvapaudella tulisi olla rajoja sen vuoksi, koska me luodaan lakeja sen takia, että me minimoidaan haittoja. Se on isolta osin niin kuin lakien pointtina. Me minimoidaan haittoja. Ja jos meillä on laki, joka sallisi sen, että ihmisiä kuolee esimerkiksi sen takia, että tämän disinformaatio sallii, niin mitä mieltä Ilan Puolue olisi siitä, että vetäkää kaikki jotain hydrox? kloroquinia rokotteen ottamisen sijaan ja sitten niinku satoja ihmisiä kuolee jossain. Oliko sekin vaan silleen, että no, hänellä on oikeus puhua näitä asioita ja se on nyt ikävä asia, että ihmisiä kuoli tämän disinformaation pohjalta. Onko Puopolo niinku valmis menemään niin pitkälle ton asian suhteen? San on kyllä kauhean vaikea, että nykyään, kun netti vaikuttaa siihen, missä määrin marketplace of ideas toimii. Tietysti se, että alustat on välimuoto julkisesta aukiosta ja yksityistilasta. Mm -hmm. Ja ne on usein yksityisten toimijoiden hallussa olevia. Ja se on sitten niin kuin eri kysymys, että onko se huolestuttavaa, että iso osa meidän diskurssista tapahtuu niin kuin paikoissa, jotka on yksityisomisteisia internetissä, niin se on semmoinen asia, joka oli itse asiassa mielenkiintoinen striimiaihe itsessään, tämmöinen big tech ja big social media ja tavallaan sen vaikutukset ja näin. Se olisi hyvin mielenkiintoinen kokonaisuudessa. Sananvapauteen kuuluu se, että saa sanoa, kaikki saa sanoa, mutta ne jotkut ei saa sanoa. Niin, se on eri asia. Eikö se sun mielestä olisi eri asia? Tai siis jälleen kerran, tai mun mielestä kaksi olisi standardi. Se, että jos sä kannatat sananvapautta, ei tarkoita, että sun pitää kommittaa, tiedätkö, sillä tavalla kokonaan. Että jos mä kannatan sananvapautta, niin mun pitää kannattaa sitä hamaan loppuun asti. Sillä, että mä sanoisin, että kannatan väkivaltaa itsepuolustustarkoituksessa ja muussa vastaavassa, niin kuin itsepuolustuksessa ja muuta. Sitten joku sillä, että sä kannatat sitä, että, että mulla olisi oikeus tulla vaan vetää sitä. Logiikka. Ei, kattokaa nyt äijää. Äijää, oi, oi, Niin maireena. Nyt ollaan kirjoitettu timanttia ja yep. libit ounattu. No sitten, tämä on siis aivan absoluuttinen, että ketään ei saa lain edessä eikä missään muuallakaan kohdella arvoisesti sukupuolisen perusteella. Ei ketään. Näin ei saa tehdä. Minkä se heittää esimerkiksi? Mä veikkaan, että se esimerkki liittyy johonkin asiaan, että entä jos minä identifioituisin sotilashelikopteriksi ja minun identiteettiäni ei kunnioiteta? Vai olisko se semmonen, että jos joku vaikka minä identifioidun eri väriseksi, niin sit, sit, sitä ei kunnioiteta. Tai minä identifioidun eri ikäiseksi, niin sitä ei kunnioiteta. Tai että minä identifioidun kissaksi niin miksi sitä ei kunnioitettaisi tai jotain muuta vastaavaa? Kohdella eri eriarvoisesti sukupuolensa perusteella. Ei ketään. Näin ei saa tehdä. Armeijakin voisi olla. Joo, ja. silloin, kun meillä on yleinen asevelvollisuus. Okei, okay, armeija. Paljon. Yleensä ihmiset, jotka puhuu yhdenvertaisuuden puolesta sukupuolten välillä, ei puolusta yleistä asevelvollisuutta miehillä. Yleensä ne ei myöskään puolusta sitä, että naisetkin joutuisi armeijaan, koska jos miehet joutuu kokea ripuliin, se ei tarkoita, että naisten pitäisi joutua kokea ripulia, vaan meidän pitäisi tehdä sille systeemille jotain. Ei tasa-arvoa kannattavat ihmiset ole silleen, että joo, joo, se on ihan fine, että miehet vaan joutuu. Feministiryhmissä puhutaan siitä, että joo, joo, vittu hyvä, että miehet menee sinne ja kuolee sitten sodissa ja niiden elämästä on niin kuin lähes vuosi pois lähes jokaisella, että tämä on niin kuin hyvä juttu, hyvä vaan, että miehet on kill all men. Mutta ei, että kyllä intersektionaalinen feminismi on pitkän aikaa ollut yksi niistä ryhmistä, jotka ajaa yleisen asevelvollisuuden lakkauttamista. Jos me ollaan tehty Gallup-tutkimuksia ja katsottu, että mikä on suomalaisten maanpuolustustahto, niin se on verrattain korkea. Ja tämä tarkoittaisi vaan sitä, että jos meiltä lakkautettaisiin yleinen asevelvollisuus, niin sinne menisi varmasti ne ihmiset vaan, jotka olisi kaikista motivoituneimpia puolustamaan maata, jotka haluaisivat olla siellä, joten me ei haaskattaisi resursseja, meillä vapautuisi huomattava määrä resursseja sellaisiin Ihmiset, jotka muuten ei pystyisi tai haluaisi olla siellä. Eikö tuosta ollut kysely, missä SDP ja vihreät kannattaisi tasa-arvosta asepalvelusta? En epäilisi tätä hetkeäkään. Yleensä oikeistolaiset kannattaa itse asiassa sitä, että vain armeija miehille sen vuoksi, koska naiset on liian tunteellisia ja ne vain hidastais miehiä, ne olisi siellä vaan sellaisena häiriötekijänä ja olisi vaikea keskittyä miehillä, jos siellä olisi jotkut tissit liikkumassa mukana ja niin kuin jotenkin näin. Tiedätkö, että niillä on semmoinen essentialisoiva käsitys myös siitä asiasta, että ja seksistinen käsitys, että nainen ei voi puolustaa maa. Maata, mikä nyt tietenkään ei pidä paikkaansa. Et niin kuin, no, se, on ihan eri asia. Ei kukaan sano, että se on ihan eri asia. Tämä on aina mukavaa, että tätä kutsutaan suoraan olkiukoksi, että sä sanot vaan, että vastapuolen argumentti tähän on, että se vaan on eri asia, vaikka argumentteja löytyy sillä, että itse asiassa me ei olla tätä mieltä, mitä sä väität, että me ollaan, mutta ei kai siinä. Että totta kai normaalisti ei saa, mutta tässä, tässä tilanteessa se on... Women serving in the US military are more likely to be raped by a fellow soldier than killed by enemy fire in Iraq. En yhtään epäile tätä. Se on aivan eri asia, jossain toisessa tilanteessa. Niin, sen takia saa. Kattokaa ne et... Taas vittu owned. Vittu vaan liekeissä tänään. Oi, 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 oi. Ivan can't contain himself. No sitten, rasismi. Mitä on rasismi? Rasismi on ihonvärin perusteella tapahtuvaa ihmisten syrjimistä. Kohdella ihmisiä eri tavoin. Rasismi voi olla myös asenteita, joita sulla on. Stereotyyppisiä ajatuksia vaikka siitä, että joo, aasialaiset on hyviä matematiikassa. Se on rasistinen ajatus. Mutta niin kuin, se ei välttämättä tarkoita, että se kohtelisit arkielämässä näitä ihmisiä väärin. Että rasismi on aika monen sävyistä tässä tilanteessa. Paitsi että, että siis rasismia ei tietenkään voi, että musta te ei voi olla rasismi kohteeksi. Pelkästään valkoista voi. Siis, totta kai, jos ru musta... Häh? Mitä sä sanoit? Paitsi että, että, että siis rasismia ei tietenkään voi, että musta te ei voi olla rasismi kohteeksi. Mustat ei voi tulla rasismin kohteeksi. Mitä? Pelkästään valkoista voi. Pelkästään... Häh? yrittääkö se sanoa siis sitä, että musta yhteisö ei voi harjoittaa rasismia tai jotain vastaavaa? Ja mä voin sanoa, että kyllä voi. Mustat ihmiset voi olla rasistisia. Ne voi olla rasistisia omaa viiteryhmäänsä kohtaan. Ne voi olla rasistisia valkoisia ihmisiä kohtaan. Ja silloin puhutaan yksilötason rasismista. Mutta sitten jos puhutaan niinku systeemitasolla tapahtuvasta rasismista, niin joo, mustilla ihmisillä ei ole erityisemmin niinku tota sosiaalista vipuvartta muodostaa rakenteita, jotka esimerkiksi sortaisi valkoisia ihmisiä. Mutta siis kyllä mä oon niinku nähnyt elämässä niinku YouTubesta ja kaikkialta muualtakin, niin siis mustia ihmisiä, jotka on ollut rasisteja, jotka puhuu just sillä tavalla, että mustat ja valkoiset ei voi tulla toimeen keskenään, ja valkoiset on pahoja, ja, ja sitten jotkut Jesse Lee Petersonit, jotka on mustia itse, niin voi saattaa puhua siitä, että musta yhteisö pitäisi vaan ne mikmäkit ylös ja laittaa lippis pois päästä ja mennä vaan töihin, ja musta ihminen voi yhtä lailla harjoittaa rasismia. Joku Candice Owens voi puhua siitä, että orjuus olikin oikeastaan ihan based. Kyllä näitä löytyy. Mä niin ymmärrän jälleen kerran, että kuka sanoo, että musta ihminen ei voi olla rasistinen. Totta kai voi totta kai jos musta kohtelee valkosta siis eriarvoisesti, ei ota vaikka nuuniin, että, että siis valkoinen on valkoinen musta hakija, ja sitten valkosta ei oteta, koska se on valkoinen musta, siis no. Mistä sä tietäisit muuten Iivan Puopola, jos tuossa aikaisemmassakaan ei tiedetä, että niitä mustia ei oteta sinne tuo, niin mistä nyt tässä tapauksessa tiedetään, että sitä ei oteta se ihan värin vuoksi sinne Se on ihan eri asia. Ei se ole mitään rasismia. Se on eri asia. Tässä mä en oikein ymmärtänyt, mitä Iivan Puopola edes yritti sanoa. <laughs> An effort was made. Sitten on yksi vielä. Ihminen voi vaihtaa sukupuoltaan kokemuksen perusteella. Totta kai voi. Okei, okay, tuleeko nyt se taisteluhelikopteri? Tai joku valkoinen ei voi identifioitua mustaksi, tai että sä et voi identifioitua 70-vuotiaaksi, tai jotain. Se ihminen on sitä, mitä kokee. Ihminen on sitä, mitä kokee. Ei, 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 se, ei, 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 ei voi voi tulla sanomaan toiselle että sä oot, sä oot nainen tai sä oot meistä Ihminen on sitä, mitä kokee. Sen pitää saada. Paitsi ikä ei voi. Ikä, ei mikään kokemus. No Voi voit totta kai vaihtaa sukupuolta. Tämä on mielenkiintoinen asia siitä, että Ivan Puopolalla on ihan mahdoton käsite, että ikä on ihan oikea sidoksissa siihen, että sulla on syntymäpäivä ja syntymäaika ja näin edespäin, ja se on semmoinen asia, joka ei muutu, mutta sukupuoli as in gender- se on kokemuspohjainen asia. Se ei ole mitään, mitä me voidaan löytää luonnosta. Se pätee tämä argumentti vain ja ainoastaan, jossa oletat, että sukupuoli, anatominen sukupuoli ja sukupuoli-identiteetti olisi yksi ja sama asia, mitä ne ei ole selkeästi, koska meillä on transihmisiä olemassa. Ne on, se on selkeästi eri asia. Ei transihmiset, siis tämä on ajatus siitä, että transihmiset ei ymmärtäisi, että ne on trans. Että vaikka transnainen ei ymmärrä sitä, että sillä on penis nyt, kun se on transnainen, jos se ei ole käynyt operaatiossa ja muuta. Että yhtäkkiä se on vaan silleen, että se penis vaan niin joku vaihtuu sen alapäästä tai sitten se niinku menee johonkin psykoosiin siitä, että, joo, että mun genitaalit yhtäkkiä muuttuu tai jotain. Niin kuin, Ää, mä en tätä. Ivan alkaa selittää, miten niin joutuu, että deittailin 18 vuotta. Niin totta, se vaan identifioituu mun ikäiseksi, niin sitten siinä ei ole mitään vikaa. Ikää voi mennä vaihtamaan. Mitä järkeä? Sä oot syntynyt jonain päin. Ja iässä on muutenkin sellaisia asioita, että siinä on juridisia asioita, jotka tulee vaikuttaa siihen, että mitä sä saat tehdä, koska meidän yhteiskunta on myös rakennettu sille pohjalle, että sulla on esimerkiksi 16-vuotiaana sulle tulee tiettyjä oikeuksia, 18% 20-vuotiaana sulle tulee tiettyjä oikeuksia, 20-vuotiaana sulle tulee tiettyjä oikeuksia, kun taas sukupuolessa ei ole sellaisia asioita, että sulle yhtäkkiä tulee lisää oikeuksia, 20-vuotiaana sulle tulee tiettyjä oikeuksia, kun taas sukupuolessa ei ole sellaisia asioita, että sulle yhtäkkiä tulee lisää oikeuksia, mitä tulee nuoreen ikään esimerkiksi. Niin mä en niin ymmärrä tätäkään pointtia tässä asiassa. Se on sosiaalinen konstruktio itse asiassa, niin kuin siis siitä, että me ollaan määritetty, että silloin kun aurinko menee tai siis ei, aurinko menee maapalloon, oh no, geosentristi, spotter. Mutta silloin, kun maapallo menee auringon ympäri, niin tota, että et silloin sulle tulee yksi numero lisää sinun tällaisen konstruktioon, joka meillä on, että ikä. Ikäkään ei ole semmoinen fyysisesti maailmasta löydettävä asia, mutta sun syntymäpäivä on semmoinen, josta me voidaan mitata tiettyjä juttuja. Parempi geosentristi kuin poliittinen sentristi, se on kyllä totta. Aivan älytön ajatus, että vois vaan tiedä, että joku, joku on syntynyt vaikka 77, se tuntee siltä, että se on syntynyt 92. Niin miten se mukaan voisi, että sä vaan sanoit, että no, hei, musta tuntuu, että mä varenkin nyt ikään. Viisi sekuntia aikaa sanoa jotain järkevää. Ihan eri asia. Aivan eri asia. Hän kysyi vain kysymyksiä. Uh -huh. Se on silti väärys, että me kuljetaan vastapäivää auringon ympäri, mutta tulee ikäälistä. Toi on muuten totta, Mursu. Ei jumalauta. Meidän pitäisi olla miinusvuotiaita aina.